Ja Formula 1:ssä on käynnissä kauden viimeiset kaikkien tallien yhteistestit. Voimasuhteiden arvioiminen on edelleen melko hankalaa. Alkava kausi saattaa siis olla hyvinkin yllätyksellinen. Testiviikon suurimpana yllättäjänä voidaan ehdottomasti pitää Ferrarin entisen teknisen johtajan Ross Brawnin Hondan raunioille rakentamaa Brawn GP-tallia. Jenson Button ja Rubens Barrichello keikkuivat jatkuvasti tuloslistan kärkipäässä. Alkuun epäiltiin heidän ajavan hiukan muita kevyemmillä bensakuormilla, mutta viimeistään tänään alkoivat kanssakilpailijatkin jo huolestua. Brawn looked very fast at this test. They come here straight away and were very quick, so if they are real on fuel level and real on ballast, I mean they're doing their lap times consistently, so they look quick. Kimi Räikkönen ja Ferrari ovat varmasti suurimpia ennakkosuosikkeja, kun taas Heikki Kovalaisen McLaren-tallilla näyttäisi olevan vielä paljon ongelmia. Nico Rosberg aloitti tänään oman kahden päivän testiurakkansa ja vaikutti suhteellisen tyytyväiseltä. Oh, it's really exciting times at the moment. It's just very interesting, you know, to get the new cars and because it's such a big difference and such big changes. Testien antia on vieläkin hiukan vaikea arvioida, mutta se on kuitenkin selvää, että tämän kuun lopussa Australiasta käynnistyvästä kaudesta tulee äärettömän tiukka ja mielenkiintoinen. There will be definitely some surprises. Yes, I think there will be some teams which we don't expect to be so far up, that there will be very far up, some teams which we expected to be winning races that are much further back, so it'll be very interesting. Ferrari don't look too bad. There's a bit of a surprise with McLaren still not doing much at the moment, so that's interesting. But it looks like quite close between everyone, which is amazing with the new regulation, you know.